Lähtö hyväksytään ja tasainen lähtö kiihdytys. Yksi Rinpei Frenchi puolustaa johtopaikkaa. Kaksi Burnhurst Joker kuitenkin kärkeen. Serenalle kolme Learmarks Diandra ja kolmatta ulkoa seitsemän Tallukka. Ollaan ensimmäisen kartan. Siellä on viisi Fierce Rosalyn, joka tuli ulkokautta ja siirtyi kärkipaikalle. Karteisen laukkaa neljä Guggenheim. Sitten laukalla kaksi Burnhurst Joker ja ensimmäiseen karteeseen laukkasi myös 12 Lemmi. Mennään ensimmäistä kertaa takaisin suoralle numeroa 5 Fierce Roselin, seuraa kolme Learmarks Diandra. Hylätään yksi Rinpei Frenchi, Jorma Ruokonen syynä pitkä laukka numero 1 hylätty. Ja avauspuolikas 18,5, kolmanneksi on nyt 11 Petit Mondon. Sitten ollaan takakarteessa runsaat 1400 metriä matkaa maaliin 8 Birds Picanta. On neljäntenä sisäradalla, nyt nostaa kolmannesta sisältä toiselle ensimmäiseksi 11 Petit Mondon. Kärkinelikosta hieman rakoa tulee seitsemän Tallukka, rinnallaan 9 Jasmine Lake. Ollaan kaartumassa etusuoralle keskiviikkoillan ensimmäisessä lähdössä. Hylätään kaksi Burnhurst Joker, Jani Hautaviita syynä pitkä laukka numero 2 hylätty. Ja kärki kaksikolle 1000 metrin väliajaksi saadaan 18.0. Tasaista menty lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 11 Petit Mondon on johtavan numero 5 Fierce Roselin rinnalla. Hakee paikkaa nyt johtavan takaa, mutta tuo paikka ei ole tarjolla, sillä kolme Learmarks Diandra on siellä. 8 Birds Picanti jatkaa sisärataa sitten kolmantena. Sen taakse on kääntänyt sisällä 9 Jasmine Lake. Sisärataa seuraavana 7 Tallukka, jonka rinnalla 12 Lemmi. Sisärataa seuraavana 4 Guggenheim. Kaarutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Nyt 11 Petit Mondon on pakittanut tuo kolmanneksi sisärannalle. Kärjessä jatkaa 5 Fierce de Rosalyn on johtanut tuo koko matkan. Sen nimin kolmannen puolikkaan väliaika on 18,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille kolme. Learmarks Diandra on johtaman takana. 11 Petit Mondon menettää otteen kärki kaksikkoon, kun ollaan jo viimeisellä 500 metrillä. Kärjestä laukkaa 5 Fierce de Rosalyn. Kolme Learmarks Diandra toiselle ja saman tien puikkaa kärkipaikalle. Sillä on runsaat 300 metriä matkaa maaliin ja etumatkaa muihin runsaata 20 metriä. Ravian hakee 5 Fierce Roselin. Se on kakkosena. Ulkoa tullaan 8 Birds Picanta tulee toista rataa ja kolmatta sen rinnalla 4 Guggenheim. Kaadutaan loppu suoraan ja kolme Learmarks Diandra johtaa ja on ylivoimainen tähän keskiviikkoillan ensimmäiseen lähtöön. Sillä on 100 metriä matkaa maaliin, muilla 130 ja kakkoseksi on kirimässä 8 Birds Picanta. Kolmanneksi 7 Tallukka, ykkönen on kolme Learmarks Diandra. Viimeiset 500 metriä, 21.5. 10 minuutin kuluttua esittäytyy illan toinen lähtö, defilering om 10 minuutter. Ensimmäisen lähdön voittaa numero 3 Learmarks Diandra. Etusuoralla esittäytyy keskiviikkoillan ensimmäisen lähdön voittaja, nelivuotias Tamma Learmarks Diandra, joka ottaa tässä uransa ensimmäisen voiton ajalla 19.1. Hevosen kasvattajan Markku Hanski Koy omistaa So Rapid Stable Forsasta. Anssi Nurminen ohjastaa ja valmentaa, oikein paljon onnea. Tulojärjestys ensimmäiseen lähtöön on 3 Learmarks Diandra, 8 Birds Big Wand, 7 Tallukka, 3 Otteshoe, Orings, Furlymall, Lopet.